Länsimetro jatkaa raideyhteyttä Helsingin Ruoholahdesta Lauttasaaren ja Koivusaaren kautta eteläiseen Espooseen. Hankkeen ensimmäinen Matinkylään päättyvä vaihe valmistuu kesällä 2016. Länsimetro on välttämätön sille, että pääkaupunkiseudun liikennejärjestelmä toimii tulevaisuudessa vielä nykyistäkin paremmin. Kullakin Länsimetron asemista on omat rakennustekniset erityispiirteensä ja oma arkkitehtoninen teemansa. Koivusaaren metroaseman teemana on meri. Tässä Vaskilahden alla, suoraan alapuolella, niin siellä on tämä meidän asemalaituri. Eli se on todella merenalainen metroasema. Koivusaaren metroasema on vaativa toteutettava. Se on maailman ainoa merenalainen metroasema. Koivusaaren metroaseman laituritasolle matkustetaan Suomen pisimmillä liukuportailla. Merenpohjan ja metroasematilan välissä on 12 metrin paksuudelta lujaa kallio. Me ollaan nyt Koivusaaren asemalaituritasolla täällä maan alla ja meren alla. Ja todella tässä on pitkillä seinillä, molempien seinien yläosassa tämmöiset hetulat. Tässä on hyvin rationaalinen tausta, kun meillä on hyvinkin tiukat tarpeet noille akustisille vaimennuksille, koska tämä asemamiljö yleensä on hyvinkin kaikuva. Aaltomainen kuvio, joka täällä näkyy nyt heikosti, mutta siinä on ne kaikki hetulat vierekkäin, niin ne on eri mallisia. Eli siinä menee niin kuin asteittain toi aalto kulkee tuossa päästä päähän, eli 90 metrin matkalla. Ja se on tällainen nyt tätä meriteemaa, mitä Koivusaaren tässä asemalla on toisteltu siellä ja täällä. Metroaseman maanpäällisen osan arkkitehtonisena aiheena on ylösalaisin käännetty vene. Liimapuusta ja sinkkipellistä koostuvan kattorakenteen muodot ovat geometrisesti vaativat. Aseman rakenteita koskevat suunnitelmat on laadittu 3D-tietomallin avulla. Tämän työn osalta niin meillä on ollut tästä tämän vesikaton päällä olevasta tukirakenteesta aika hyvä tietomalli. Me on siitä pystytty suoraan hahmottaa. Eli tasokuvasta tätä olisi ollut tosi vaikea tehdä. Joka työvaihe on ollut erilainen ja rungosta lähtien. Rungot ja teräsrungot ja kaarevat lasit ja kaarevat katot ja kaikki on kaarevaa. Ja kaikki on arkkitehtonisesti hyvin niin kuin tarkalleen määritelty, millainen se pitää olla. Tämä on siitä erikoinen rakennelma, kun tämä on tämmöinen pullonmuotoinen joka suhteeseen, niin tämä on niin kuin ropan kohdallakin ensimmäinen työmaatta, mitä on sitten tullut. Yleensä ne on semmoisia normaaleita kattoja. Meille oli alusta asti selvää, että aikataulu on erittäin tiukka ja työmaa sai sellaisen idean, että osa näistä paikalla valuista rakenteista elementoidaan. Ja siinä onnistuttiin erittäin hyvin Olli Ahon johdolla, joka on SRV:n suunnittelupäällikkö. Myöhemmissä vaiheissa, kun runko lähti nousemaan, niin materiaalivirta sisään ja ulos on ollut erittäin haasteellista tässä kohteessa. Länsimetro helpottaa koko eteläisen pääkaupunkiseudun joukkoliikennettä. Ainakin sitä jossain vaiheessa sitten itsekin käyviin kokeilemassa sen rekkaan ajamassa. Että varmaan tämä siinä mielessä palvelee tätä yhteisöä tässä ympärillä. Että joukkoliikenne menee maan alle sitten, niin ei ole niin tukkoiset nuo maantiet. Että. Ollaan niin kuin ylpeitä siitä, että ollaan tekemässä suomalaista joukkoliikennehistoriaa. Pääsette hienoon metroon, joka on turvallinen, toimiva ja tehokas. Tiedän, että kaikki, jotka metroa tulevat käyttämään, rakastuvat siihen.